3,5 vuotta ollut. Tasainen vai? Ihan semmonen juu. Maalla asustellaan. Maalla asutte? Onko koiria muita perheessä? Kuvaile laumaa. Se saa haukkua. Se saa tehdä ihan nyt mitä haluaa. Annat sen toteuttaa itse. Joo. Korotetaan ääntä sitten vain. Joo. Eli on vanhempi koira, Joo. joka on kuitenkin tämän alapuolella. Joo. Jokseenkin. Joo. Nuorempi koira. Okei. Pääseekö tämä yksin liikenteeseen? Joo. Joo. Mitäs se harrastaa? Pitäisi tulla. Niin kuinka pitkällä nämä teidän pyrkimykset ovat? No, eteen on olemassa nyt tässä. Joo. Kyllä. Eli käytte etsimässä ihmisiä harrastukseksi. Tarkoittaa sitä etsiä sitten jossain vaiheessa mitenkä palkkaat teidän niin otetaan sitten käyttöön nämä meidän välineet, ei sille kelpaa. Aika näppärästi muuten teki ton solmun niin kuin hyvin nopeasti. Olette varmaan sitten Aika vähän. Koska se ei kuulu siihen. joo. Onko uloilmat sille ongelmallisia? Ilotulitukset? Joo. No niin, se on ihan hyvä se. Onko se ollut terveenä? Mitä ongelmia? Mitäs jos teillä on kello soi ja koiralle vielä tyyppi tulee tänne kylään, miten se suhtautuu? Haukkuu ja menee ystävällisesti katsomaan. Joo. Ja eikä myöskään tässä harrastuksen tiimoilta teille koskaan mitään ongelmaa siitä ollut, että se ei ole säikähtänyt maalimiestä tai... Joo, kyllä. Joskus ne on kummallisen mörköjä vaikka. Mitä se on kivoja, mutta siitä voi tulla joku... Joo. Mitäs vielä? Onko meillä jotain, mitä me... Onko sulla jotain, mitä sä haluaisit kertoa meille siitä? Eipä mulla mitään ihmeellistä. Joo. Niin, joo. No se, nyt me haluamme, että saa tehdä nyt kaikkea, mitä se... No onko testi sulle tuttu itse? Ootko käynyt? Joo, no niin. Tiedät, että sä saa nyt haukkua ja sä saa toteuttaa itseään kaikin tavoin. Että sä oot lähinnä semmoinen tolppa ja kuljettelija ja sit kun saat kehua, niin sitten saat kehua reippaasti. Kutsumanimi. Joo. Sä voit ottaa sen hihnan nyt pois sen jalkojen välistä, että se ei koe estettä, että sä saisit tulla mua moikkaamaan. Terve Myrtti! Moi! Täällä on kuule tämmösiä touhuja nyt meillä tänään. No vähän hiina tää panna. Ehkä me sillä nyt mennään. Meillä on tänään elätty vähän riskirajoilla muutenkin, niin mennään nyt. Hyvä Myrtti. Otetaan täältä sulle aletaan ensin keppi, jos kokeillaan näitä meidän tavaroita ja sitten lähdetään sillä omalla. Oot sä vaan paikallaan. Mä vähän niinku saatan sitä tässä vähän härnätäkin tällä ensin. On aivan mahtava keppi. On keskisuomalaista kuule. Keskisuomalaista puuta. Onks kepit? Niin kuin saa. Ei kauhean suuri. Joo. No niin. Pahaa hajua. Mitä ystävä väline? No otapa saa nyt epäilyttävä, että jos onkin minä joka on epäilyttävä, ei se väline. Se on tää väline. No, sitten sä saat periaatteessa täältä nyt koko valta välineen Karvainen melu. On paras melu. onko tämä tarpeeksi karvainen? Vähän siinä ja siinä. No entäs tämä? Tämä voisi olla ehkä. Harvainen melu. Tää on kyllä märkä, niin tää on Niin ne heti kastuu nyt varmaan, kun tuli pieni sadekuu. On ällöttäviä. no, mites tämä? Oo. En sit millään. Karvaisvara
Oliko sulla mitään omaa lelua mukana? On omakin lelu. Ota vaan se oma sitten, jos ei mitään Katsotaan, niin. onko sekin tällä. Se on ainakin kuivi. Sä voit laskea sen hihnankin leikit. Nyt teidän omat leikit siinä ensin ja katsotaan, saako nämä yhtään jaolle vai Alatte voittaa ja sitten aloitatte uudestaan pelin. Ai se on tommonen nyppiä siitä pitäisi tästä karvasta. Nyppiä malli. Ei oo maalimiesten kanssa, siis Aha, leikkinyt eli se on Vaavun teidän kanssa. juttu. Joo, no tämä selittää sitten pitkältikin sen, että se ei nyt lähde ollenkaan. Joo. No me nähtiin sen verran ja nähtiin se, että se ei välttämättä nyt vieraan kanssa sitten halua leikkiä ja mennään eteenpäin. Joo. Sä voit periaatteessa jättää sen vaikka tonne, mihinkä vaan. Joo. Joo, niin et se ei tossa kesken kaiken vaikka tipahda taskuun. Sitten lähdetään seuraavaan osioon, eli tähän kelkkajuttuun. Ja tässähän on nyt tärkeää, että sä tuijotat vain kelkka. Tuu vaan tänne mun etupuolelle. Ja tosiaan ihan narun viereen. Tuu vaikka tälle puolelle, täällä on vähän enemmän tilaa. Se on tosi lähellä toi yleisön paikka. Ja sitten hihna. Kädestä käteen voi kaihalle, jos koirat kiertelee sua. Ja tuijota kelkkaa siihen asti, kun saat sitten multa. Astu askel koiraan päin, niin että hihna saa löysälle. Astu askel eteenpäin. Ja vielä askel eteenpäin. Ja käydä rintamasuuntasi niinku juuri näin. Ja sitten pääset kehumaan koiraa. Vau. Tutustukaa kelkkaan yhdessä. Näytä koiralle, että tää on tämmönen huijaushomma vaan. Varmaan semmoset aika matalat liikkeet ja semmonen rauhallinen ääni ja rauhallinen kehu. Tää on tällainen. Joo. Ja saat silittää koiraa. Täällä on tämmönen pipo. Tämmönen. Se on ihan, että mitä sinä nyt hössötättäkää nyt niin näin. Kiinnostaa edes. Hyvä. Juuri näin. Hyvä. Yes. Sitten käykää tuolla, mistä kelkka tuli, niin pienellä kävelyllä. Pitkä hihna. Siitä ympäri. Ja kelkan ohitus niin, että sä meet ihan kelkan vieressä ja koira mitä tykkää. Hyvä. Näin just sanot, jos eri puolilta menette, niin varoittaa hihna. Sitten kelkan voi viedä pois ja me lähdetään seuraavaan osioon. Eli otetaan sulle semmoset hihna-asteet, että sinne just näin. Ja sitten puoli metriä suunnilleen koiralle tilaa. Mä sanoisin, että siitä kun otat kiinni, sitten se tiukka paketti siitä semmonen. Just näin. Joo. Ja peräkärryä kohti. Ja sitten kun sulla on tuollainen tulee esiin. Ja älä kato koiraa, älä. Ja sitten sieltä lisää. Sitä
Pysähdys siihen. Tee kaikki tavarat sieltä. Pelkää sun rappias kuule yhtään. Mäkkäläinen. No ihan oli leikkiä. No oli. Kyllä on jäänyt lääkkeet ottamatta selvästi. Mä varastan koko koira ja sä menet. Ennätys Sanne vähän sinne hieromaan soppua. No oli. Noin sanotaan, kun tulee joku hyökkääjä. Toi oli hyvä. No se oli hyvin sanottu. Oli. Oli hyvin sanottu. No oli hyvin sanottu. Niin. Hyvä. Ei tarvi enää jutella. Mä ymmärrän jo. Mä ymmärrän. Sä olit suuri vahtikoira. Sitten jatketaan. Seuraavana haalari. Se on tuolla maassa, se on tämmöisen puutarhapöydän takana. Kävele ihan tätä tavallaan tästä portaiden edestä mahdollisimman läheltä. Ja jos sä koiran kulkeessa edellä, niin aina parempi. Ja pääsääntöisesti pitkä hihna, mutta toi hihna on pitkähkö, niin pian vaikka vähän siitä puolivälistä kannattelet sitä niin toisella kädellä. Nimenomaan tää on varsinainen hihnakäsi ja siitä kannattelet. Ja koitat osua niin kuin mahdollisimman lähellä sitä puutarhapöytää ja tavallaan kantaat vähän siitä sinne, että osuisit siihen haalariin. Riskinä on, että koira vähän niin kuin näyttänyt syrjään, jos et saa sen niin ohjattua tavallaan siihen haalariin, niin aina paremmin. Siellä on semmoinen punainen karsio, näkyy kun tuut ihan askeleen tänne päin, niin sitä kohti tähtää. Haalari kun nousee ylös, niin välittömästi ympäri ja tänne. Reipas vauhti, menkää vaan. Ja pitkäksi hihna. Ja ympäri. Hyvä. Sitten uusintakierros sillä lailla, että nyt menet astutti siitä sen haalarin yli käytännössä ja koira saa mennä mistä haluaa. Ja pitkä hihna, ihan pitkä hihna. Menkö jalkoihin, halutaan nähdä koiran omaan reitiin. No oli ihan poikkeuksellinen koiran omaan reitiin, mutta se oli omaan reitiin. Kyllä, oma valinta. Ja nyt sitten jatketaan, eli koska kantaa koiran siinä hetki, tuolta kynnyksen takaa kohti tätä parsia, mikä näkyy tuolla. Ja siinä hinnassa oli sellainen, että painatkaan semmoisen niinku semmoisen ihan niin pitkä, mutta kuitenkin koiralla on tilaa liikkua. Reipas vauhti, niin koira meni seinään. Kyllä nyt pyörii perään siitä, että yksin välillä niin. Menkää vaan. Voit laittaa käteesi sen päälle, mutta älä tee ääntä ja kehu. Hyvä. Hieno homma. Sitten joo, vähän oli semmoinen. Niin joo. Tuota se kattokin. Siinä oli vähän semmoista kaiken maailman keväisjuhlaliikettä, mutta kyllä se siihen paikalle meni. Ei meidän tarvitse siirrytään tänne päin. Hyvä, se on kujottaa tontikäsillä, ei ole niin vaikeeta täällä tämä radallakaan.
Ai niin, kun tää oli se kohta jo. Tää ei ollut nyt sellainen treeni. Sitten otat pihnän matkaa ja hylkäät sen siihen ja menet tuolille kököttelemään. Varovainen hän on Eetu. Auttaisiko se tänne käsiin? Joo, ei me nyt voida sua lennättelee. Se ei semmonen ole ollenkaan tavoitteena. Se on vähän sanonut. Hanna yritti sanoa sulle tietysti. Kuka uskoinen? Mä sit sanon, että oli sitten. Hyvä, me vaan päästään. Koirat alle tuolla ja siinä takaa. Mä avasin sen lukoon ja nyt Hyvä elektro. hyvä. Sitten käydään Sä voit tulla tänne jakaa. tai käytte siinä kohtaa, mutta takaisin tulla sitten, et kato koiraa, että puhuu. Hyvä, sitten tänne päin. Ja pysähtykääpä siihen ja pitkä hihna. Älä kato koiraa. Ja tänne päin. Hyvä. Tää oli tässä, vaihtakaa omiin vanhustöisiin takaisin ja me tullaan kohta takaisin. Jos halutaan aikataulua päin, niin kysyt sit lopuksi, jos on jotain, mitä jäi niin askarruttamaan. No laukauspelottomuus, no itekin näit, että siinä vähän sellaista pientä härvellystä tuli ilmaa, eli se hyppi sua vasten ja meni jalkojen välistä ja näin. Koitti vähän tarjota niin kuin silleen, että reagoitko sä nyt jollain lailla tähän ja voisiko me yhdessä nyt tehdä joku päätelmä, mitenkä me tähän reagoidaan. Laukauskokematon, ei siitä sen enempää, mutta niin pientä semmoista sähelystä tuli siihen. Toki se saattoi olla myös vähän muuta painetta, mitä se oli pikkusen tullut, niin se tasasi sitä sit siinä. Luoksepäästävyys, no ei mitään, hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin. Ei se ehkä mitään bileitä lähde pitämään silleen, että vau, mutta eihän se tarvikaan. Se tulee ihan siihen ja sitä saa joka kohdassa koskea ja räplätä. Siinä ei mitään. Tämä on tietysti erittäin hyvä teidän harrastustanne ajatellen. Kovuus kautta pehmeys, no siinähän on semmoisia vähän niin kuin kohtuullisen kovankin elkeitä osin. Että se tulee aika hyvin tuohon esimerkiksi, mutta sitten siellä vähän pienesti sitä roskista kolistellaan, joka sitten taas jarruttaa sen menoa jonkun verran. Että +1 hieman pehmeä, mutta ehdottomasti kallellaan kohtuullisen kovaan ennemmin kuin pehmeään. Eli tavallaan niin kuin tuossa hieman pehmeänä vielä, mutta tosiaan niin jos ei se olisi jarruttanut se roskis tuolla pimeässä lainkaan sen menoon, niin siitä olisi puhuttu jo kohtuullisen kovasti. Et se ei ole, sanoisin, että tämä ei ole sille niin mikään ongelma millään muuta. Temperamentti, käytöksen vilkkaus, huomiokyvyn oikea-aikaisuus ja suuntaisuus.
kivasti koira, kun jotain lähtee tapahtumaan, lähtee siihen reagoimaan. Ja kyllä siinä nyt, niin kuin tuossa lopussa nähdään sitä vähän sitä ylimääräistäkin sähläystä, ja alussa silloin se haukkuminen niin kuin semmoinen mielipuuha, niin kuin sanoit, mutta ne on niin kuin tavallaan sit vähän niitä muita kuvioita, että sen puhas vilkkaus on puhdasta vilkkautta plus 3. Eli kun jotain tapahtuu, se reagoi siihen järkevästi, oikea-aikaisesti ja oikein suuntaisesti. Hermorakenne, no tosiaan pientä vuotamista se vinkuu siellä täällä, se vinkuu tuossa ovella, kun sä oot mennyt ja semmoista tapahtuu, mutta palautumisajat on siellä nopeita. Eli se, kun jotain, esimerkiksi tynnyri, niin se tulee siihen saman tien, te ette tee mitään ylimääräisiä kävelyjä, mitä tänään on nähty runsaasti eri koirilla, että se palautuminen on niinku hyvää ja sen takia plus 1 saa hieman rauhoita. Sitä ylimääräistä säätöä vähän, mutta se menee vielä tuohon, mutta siitä ylemmäksi se ei juuri nouse sen ylimääräisen säätämisen takia. Haisteluhalu, no tosiaan välineurheilua ja myöskin vähän henkilöurheilua. Siihen nähdään, että sillä on kuitenkin tuo luoksepäästävyys sinällään, niin se on selvästi enemmän sille semmoinen opittu teidän välinen juttu, kuin se, että se leikkisi. Taistelutahtoinen koirahan leikkii ihan kenen kanssa vaan. Kohtuullisen pieni plus 2B, mutta niin se on ehkä ei ole ihan se juttu. Et ymmärrän ihan täysin, että teillä on se ruokapalkka siellä sitten siellä. Joo. Jos se rotuusa on tullut yhtään, niin eväät maistuu. Todella. Pikkusen nähdään tuossa kelkallakin, mutta se ei ole ehkä se nyt semmoinen ihan se paras puoli tai semmoinen. Puolustushalu. Kyllä sillä sitä halua jonnin verran on, että se paikkahan on aika elävä, voisi sanoa, ja enemmän se löytyy tuolta takaa kuin tästä eestä. Että kyllä se sanoo, että on ne samat äänet, mutta paikka puoli metriä edempänä, niin oltaisiin kohtuullisessa, nyt jää pieneen, eli plus 1 pienen verran. Palautuu saman tien siitä sitten. Halua on, se on vaan pikkasen epävarma nyt, mitä tässä tarvitsisi niin tehdä. Että tämmöisiä tilanteita, kun ei ole onneksi tullut niin, arjessa. Kyllä, eikä niitä ole sille. Eikä se teidän harrastuksia ajatellen välttämättä olekaan kauhean hyvä juttu, että sitä todella paljon olisi. Ei ole tarpeen. No terävyys sitten, siinä se tosiaan, niin mä ajattelin, kun sitä pikkusen sitä puolustushalua löytyy, että löytyisikö myös aggressiivisuutta, kun se tuntee olonsa uhatuksi, no ei. Että se ei se mitään niin kuin, vaikka se jää vähän levottomaksi siihen, kun sä lähdet, niin ei se mitään niin kuin siinä semmoista, että se pyrkisi pois voimakkaasti, mutta lähinnä se on hyvin epätietoinen, että mitä tässä nyt tarvitsisi tehdä. Se vaan heiluttelee häntä. Se heiluttelee häntä ja on vähän silleen, niin kuin, että eiköhän tämä tilanne tästä ratkea, ihan oikeassahan se on. Mutta sitä terävyyttä ei nähdä plus 1 B-koira, joka osata laittaa terävyyttä. Toimintakyky, koiran rohkeus, miten se ratkoo juttuja. No ihan hyvin ratkoo, että kelkka, niin kyllähän se sitä pelkää ihan voimakkaastikin siinä lopussa, mutta tosi nopeasti ratkoo. Siinä näkyy myös se hermot ja se nopea palautuminen, että pimeässä sitten siis semmoisen todella suoraviivaiseen toimintaan, että se ihan sut sieltä olisi niinku saman tien napannut, siihen ei päästä, että se vähän siellä, se tekee töitä kyllä ja kiipeilee, koska sieltä tulee haju liikkuu, niin se saa sitä hajua sieltä ja näin ja tutkii paikat, liikkuminen on sillä rohkeata, mutta vähän se vaatii sit sitä aikaa ennen kuin sut sieltä löytää. Mutta mitä apuja ei tarvita. Plus 1A kohtuullinen näin ollen. Sitten kun ynnätään, niin miinustahan ei tule mistään, plussaa tulee 170. Ja Uudelleen ette pääse. Niin, uudelleen ette pääse. Ja tosiaan niin uskon, että niin kuin me ei nähty mitään, mikä millään lailla estäisi teidän niin kuin toimimista siinä että oikein kiva peruskoira, jonka kanssa te kyllä varmasti pääsette tässä teidän harrastuksessa eteenpäin. Siinä ei ole niin mitään ihan äärimmäistä. Kaikki on niin kivassa paketissa. Ja se vielä, ne sopivat hermot on sellainen ruseettisen paketin päälle. Ole hyvä. Kiva koira. Kyllä pentuja tulee. Seuraavasta juoksusta. Hyvä.